kelpiä. Varoitus. Video sisältää pelottavia kohtauksia, joka voi järkyttää joitakin katsoja. Katsottava omalla vastuulla. Ikäraja 8+. Hei, olen Sofia ja olen 12 vuotta vanha. Asun Ponikylässä ja minun äiti ja isäni omistaa hevostallin. Olemme aika varakkaita, mutta silti samalla aika köyhiä. Mutta joo, nyt saatte kuulla minun oman tarinani muutamasta päivästä, mikä vallan muutti minun elämäni. Heippa Tobias, mennäänkö kahdestaan maastoon? Se olisi tosi kivaa. Ei sitten. No, otan jonkun muun hevosen. Tulisitko sinä, rakas Suomen hevoseni? Eli tulet. No, sepä kiva juttu. Mennään. No niin. Mennään sitten samaa tuttua maastoreittiä. Mistä sä oot aina tykännyt? Joko? Joo. Mennään. Anteeksi vaan, mikä se oli? Ei kai se oo... Kelpie! Rauhoitu!